Ensimmäistä kertaa Teknavin historiassa pääsimme Markun kanssa tutustumaan henkilöautorenkaiden valmistukseen Nokian renkaiden Suomen tehtaalla. Viime talvena vierailimme Ivalossa, maailman suurimmassa talvirenkaiden testikeskuksessa, ja nyt pääsimme ihmettelemään, kuinka monivaiheinen valmistusprosessi tuottaa tuhansia renkaita päivässä. Olimme saaneet omat, uunituoreet pohjoismaisiin oloihin suunnitellut hakka-kesärenkaat paistopuristimasta ulos ja tarkastuksesta läpi. Mutta vasta testaus kertoo, saadaanko lopputuloksena parhaat mahdolliset renkaat. Ja testaaminen tapahtuu muuallakin kuin radalla. Uudessa Nokian renkaiden huippuluokan tuotekehityskeskuksessa renkaiden rajat ja mahdollisuudet selvitetään monien armottomien testien avulla. Ja taas uusi paikka, Markku. Me ollaan kyllä ihan hukassa, mutta tää näyttää ainakin uuden karheelta. Mikä on todella uuden näköinen. Tää on hieno paikka. Teemahan tietysti jatkuu tuolta tehtaalta, eli tällä hetkellä ollaan meidän Nokialla niin toisessa meidän indoor-testikeskuksessa ja täällä sitten suoritetaan erilaisilla koestuskoneilla ja mittalaitteilla sitten testejä renkailla. Iso osa meidän tästä kehitystyöstä on sitä, että me varmistetaan sitä renkaan kestävyyttä ja laatua ja tietysti turvallisuutta niille loppukäyttäjille. Meidän viime viikolla rakentama aihio menee tuotantorenkaana suoraan varastolle, mutta esisarjasta tulee aina muutama mallikappale tänne tuotekehityskeskuksen mankeleihin. Jos katsotaan ensin niin tämmöistä renkaan kestävyyden testaamista, niin siinä oli ensimmäisenä se high speed-kone, jolla tehdään tämmöistä vähän lyhytkestoisempaa testiä, mutta korkeassa nopeudessa. High speed, joo. High speed, joo. Ja no sitten tämä vaakakone, mitä käytiin katsoa, niin siinä taas ei se nopeus nouse niin suureksi, mutta sitten ajetaan pitkää matkaa, että ajetaan yhtäjaksoisesti 20 000 kilsaa. Ja no sitten siitä kun jatkettiin, niin sitten päästään tämmöisiin, että me mitataan erilaisia voimia siitä renkaasta, niin sittenhän meillä oli siinä ihan vierin-vastus, mikä on aika oleellisessa asemassa nykyään ton polttoainetehokkuuden ja taloudellisuuden näkökulmasta. Ja siitä saadaan sitten myöskin näihin EUn rengasleibeleihin arvot. Ja no sitten viimeisenä, jos voimia mitattiin, niin sitten me voidaan myöskin vähän matkia tämmöistä ratakäyttäytymistä ja mitata, että minkälaisia voimia siihen renkaaseen kohdistuu sitten tuolla radalla. Joo. Kyllä tässä tehdään niin kuin huolellisesti tätä renkaasta. Tämä on ihan käsittämätön, miten nyt vasta todella tajutaan tämä työ. Kyllä. Ja se on loppukuluttajalle se on musta ja pyöreä, mutta juuri näin. Se on just näin. Yllättävän high-tech tuote. Mutta nyt on aika antaa renkaille se lopullinen voitelu. Aivan tehtaan kupeessa sijaitsee Nokian renkaiden testirata ja se antakoon meille viimeisen varmistuksen laadusta. Volkswagen Tiguan R:n alla ovat korkeamman nopeusluokan kesärenkaat Hakka Black 3. Ja Markun vieressä tuntumakuljettaja Petri Paananen, joka toimi meillä seremoniamestarina jo viime talvena Ivalon testikeskuksessa. Joo, tosiaan kun tänne radalle tullaan, niin ensimmäisenä tosiaan selvitetään sen renkaan peruskäytös, eli stabiliteetti suoraan. Kiihdytetään pikkasen sillä lailla, katsotaan, että se ei lähde niinku puoltaa mihinkään suuntaan. Ja sitten siinä samalla tietenkin sitten kuunnellaan niinku subjektiivisesti korvakuulolla sitä melua. Sitten kun meillä on tässä Hakka Black 3 Silent Driveit alla, mikä tarkoittaa sitä, että siellä renkaan innerissä on semmonen meluvaahto. No. Eli se poistaa sitä ilmatilaresonanssia sieltä renkaasta, niin sitten vaimentaa myös noissa karkeissa uranpohjissa sitten sitä renkaan melua. Ja tässä on nämä mikkiständit, sitten sitä ajetaan monella eri nopeudella ja se toistetaan moneen kertaan aina se nopeusalue. Sen jälkeen niin kun ollaan noissa kaarteissa, niin katsotaan sitä kaarrajotarkkuutta, että se renkaan pitäisi selvittää se kaarre niin yhdellä säteellä. Tarkoittaa sitä, että meidän asiakkaiden ei tarvitse mennä niin kuin tähänkään kaarteeseen niin montaa kertaa samaan kaarteeseen, vaan se, että se on niin kuin tarpeeksi hyvä stiffness, että se pysyy siinä säteellä sit koko ajan ja se ei tarvitse sitä sitten korjailla. Ja sen jälkeen lähdetään katsoa vähän, että kuinka renkaan sivuvoima kehittyy ja samalla seurataan etu- ja taka-akselin balanssia, että kuinka ne on niin kuin naimisissa keskenään. Tiedätkö, että tämä rengas tuntuu tosi hyvältä? Joo. Näitä nopeuksia vaan mennään, niin tämä tuntuu tukeva rengas. Tämä on niin kuin mun mielestä jämäkkä. Ja tää on sitä sitten sporttisinta, mitä on. Että. Joo, kyllä tämä tuntuu heti, että tämä on niin kuin oikea rengas. Tämä Silent Drive on ollut kesärengastestien kiistaton testivoittaja. Black 3 on saanut parhaat pisteet ajettavuudesta kuivalla ja märällä, ja renkaan alhainen melutaso on ollut vaikuttava. Tässä just tässä
Hakka Black 3 Silent Driveissa on justiinsa tärkeää, että siinä yhdistyy se ajomukavuus, hiljaisuus ja sitten tämmönen sporttisuus. Niin mitä oot Markku mieltä, toteutuuko nämä kaikki? Kyllä ehdottomasti. Hieno kuulla. Tämä on erittäin positiivinen yllätys. Ulkopuolisena tarkkailijana näyttää siltä, että autoa on vaikea saada yliohjattua, kun pito on niin hirveä. Mutta kuinka homma sitten pelittää märkäkäsittelyradalla? Ja tosiaan niin asiat, mitä tässä tutkitaan, että renkaan peruskäytös, että onko se yliohjaava, onko se aliohjaava ja mikä on niin kuin sivuttaispidon raja, onko se jyrkkä vai loiva. Niin kuin tässäkin näet, että aika hyvä grippi on, että voit puolella päästään meneen, niin ei ihan heti lähde lapasesta ja toi taka-akselikin sitoo aika hyvin, että etu-takabalanssi on niin kuin kohdallaansa. Ja samoin tässä kun tullaan tähän suoralle, niin sitten taas analysoidaan vähän jarrupitoa, niin hienosti pysähtyy, että se on renkaan peruskäytössä. Sitten jos sen saa yliohjaan, niin sitten myös tutkitaan sitä, että kuinka kauan se sieltä luistosta kestää palautua. Tässä Hakka Black 3 Silent Driveissa on A-luokan märkäpito ja mä väittäisin, että se myös tuntuu siinä. Se on totta. Ja ennen kaikkea turvallinen, ei tee mitään tyhmää tossakin, vaikka antaa vähän power-on-oppia, niin ei tuu perärinnalle. Luo semmoisen turvallisuuden tunteen sitten sateisille keleille. Ja uskotaan mennä. Kyllä. Nämä kaikki osa-alueet, kun onnistutaan yhdistää, niin sitten sitä tulee sitä renkaasta tämmönen testivoittaja. Niin. Herrat tulee. Kyllä oli komeen näköistä menoa. Mitä se Markku on? Olis me tehty nyt oikein valita? Tässä nää ois tuoreeltaan. Täydellinen. No, minkälainen jäi? Kyllä on hieno. Kyllä rengas on, että ei. En ole ajanut paremmalla rengaalla ikinä. Ihan totta. Oli niin hieno rengas. Kuivalla, märällä todella hyvä. Sanotaan vielä enemmän tuli etuja. Märällä ei pysty luottaa. Ja oikeastaan mitä niin kuin pahempi kesäkeli, niin sen paremmin nämä erottuu. Se on juuri näin. Tämä kyseinen tuote, eli meidän Hakka-tuotesarja ja Hakka-pelittätuotesarja on saanut Suomen avainlippumerkin. Kotimaista osaamista viimeisen päälle. Hienoa. Made in Finland. Kyllä se on nyt Markku niin, valinta on tehty. Valinta on tehty. Lavalle. Poika. Anna mennä, No poika. just näin, mä arvasinkin. Mukavaa jatkoa. Kiitos samoin. Marko. Ja asia harvinaisen kvitti, elikkä koitti. Lavalle. Sinne se meni hei. Siinä meni.